Voi voi. Mä vieläkin pompita. Ihan vaan kattelin niitä. Krista. 90 asteikolla, kuinka madhouse crazyä tää oli? Tää on niin madhouse crazy. Siis mä rakastan teitä. Te ootte mun jumppapirkkoja. Ja siis mä tuun aina niin superhyvällä tuulella, kun mä näen teitä. Teidän energia on niin tarttuva. Ja mä oon aivan varma, että koko Suomi pomppii ihan madhouse crazynä tän jälkeen. Kiitos Krista. Tossa on niin kesän teema. Koko Suomi pomppii. Yeah. Loppuun asti mietitty koreografia ja mä koko aika ihmettelin, että tavallaan toi on niin kuin jumppatunti, mitä katsoo, mutta silti mä koko aika pystyn kuvittelemaan niin kuin korona-ajan jälkeisen, jolloin on niin kuin isot reivit, missä kaikki pomppii noin niin kuin päällä. Että toi teidän niin kuin energia, sehän tarttuu. Tää on yhtä ilon niin kuin juhlaa. Kiitos. Oli, mä haluaisin siis ihan vaan henkilökohtaisesti kiittää teitä siitä, että multa palo tosi paljon kaloreita pelkästään teitä katsoessa. Kiitos. No niin, yhdessä harrastamisen tuomalla ilolla on merkitystä ja se välittyy myöskin tänne ja tuottaa hyvää oloa ja saa minutkin hymyilemään. Kiitos. Kiitos. Kuulitteko te oikein sen töminen, kun koko Suomi pomppii tässä mukana? Kyllä, koko Suomi pomppii. Jatkakaa vaan, jos